No niin, Lars Tuupi. Kattos nyt, miten Laslo riimaa tällä läppärillä. Miten Laslo riimaa, jos saisit sinäkin sen riimin toimimaan. En mäkään osaa niitä ohjelmistoja käyttää, mutta mä riimaan tälleen. Katos nyt, täällä on tämä kameran kuva tuolla. Ensin klikataan sitä. Sitten täällä on tää aloita suora lähetys. Siitä. Mulla on täällä jo live menossa, mut mä nyt näytän mihkä asti tää. Sitten tulee tämä näin. Sitten täältä vaan verkkokamera. Sitten tulee tämä. Siinä on julkinen. Sitten tää pitää olla, ei, sitä ei ole tehty lapsi, niin se pitää olla ruksattuna. Muuten voi tulla sanomista, jos vähän kiroilee ja mitä nyt tekeekään videolla tai riimissä. Sitten täältä lisää vaihtoehtoja. Täältä sitten pitää määrittää, millä kameralla. Eli mulla on verkkokamera. Täällä näitä on, jos sä liität ulkosen, niin tänne tulee kaikki varmaan, mikä on liitettynä ja niin poispäin. Sitten täällä on tää lisäasetus, niin tosta saa sen kaupallistettua. Näin. Pääpiirteittäin, niin näillä asetuksilla pitäisi lähteä heti toimimaan, kun painaa vaan tosta seuraavaa. Pistetään, mulla on tuolla jo yksi riimi päällä. Lähteekö toinen pelaamaan? Mä kokeilen vaan. Joo, nyt se ottaa. Mulla on pihalla tossa parvekkeella toi. Niin nyt lähti toinen kennoriimi käyntiin. Ja tosta lähtee käyntiin, kun mä painan tosta. Tälleen Laslo riimaa. En mäkään muuten osa riimata. Mutta näillä ohjeilla niin kokeile. Ei mulla muuta. Hyvää illan jatkoa.